Kiitos taas uusille tytöilleni. Te tulette Suomen Kennedyn syliin. Minä otan teidät kaikki pehmeään syleilyyn, jos tämmönen hoikka 5-8 kiloinen kaveri voi pehmeä olla muuta kuin sieltä kaikkein pahimmasta paikasta. Unohda! Se meni jo vähän pornon puolella. Sanallisen pornon. Joo, uusia tyttöjä on tullut kyllä. Ajattelin tuossa, kun tuli rappuja alas, että jos se olisi tämä some-elämä, oikeaa elämää, niin mietin, mitä minä tekisin. Joka puolella tulee tyttöjä syliin. Jos se somemaailma olisi aitoa tätä maailmaa täällä. Näin se olisi. Ihmettelisin, kuka minua tuosta koskee ja muuten kaunistettu. Katson tuonne, poikkasin poikaa samalla kyllä. Hän oli poika, koulupoika tuli koulusta. Siellä tulisi tyttö. Molemmat sotilaspuvussa. Sotilain. Tiedän vaan, kun olisi vielä kiväärit siellä mukana. Vai pistoolit, mitä niille nykyään annetaan näille sotilaille. Tytöille nimenomaan. Onks tytöillä kivääreillä pistoolit siellä USA-armeijassa? Mitä? Ei vastausta. Puukkoa ei ainakaan ole. Ei ole, ei ole. No, mitä tytöt muuten loppujen lopuksi tekee siellä USA-armeijassa? Ja ylipäänsä missään. Paitsi toimistossa johtajina tietenkin. Johtajittarina. Johtajattar. Joo, siinä olisikin muuten itua. Ei muuta kuin kenraalit ja everstit ja vääpelit ja kessut ja luutnantit ja kaikki huit helvettiin, jos ne on miehiä olevina, oikeasti ne on poikia kaikki. Leikki jotain isoa sotasankaria, John Wayne. Joo. Eli jos tytöt olis siellä armeijoiden, jokaisen maan armeijan piellikkötäriä, niin periaatteessa tytöt lopettaisivat koko touhun. Toisaalta lopettaisivat myös oman hommansa. Ei enää armeijoita. Kaikki armeijat lakkautettaisiin ympäri maailmaa. Siellä olisi vaan tyttäret kato pomoina. Koska tytöt on sotimaan tahtoneet lähteä ja vallata vieraita maita, mantoja. Ei ikinä. Se on vaan ukot kato. Siis en minä, vaan te. Sotilaspukuiset sekä poliitikkopukuiset miehet. Noin me päästään sit sodista niinku pois. Tässä tuli Suomen Kennedyltä tämmönen pikkuinen idea. Semmonen pieni idea. Kaikki se loppuu maailmasta. Armeijoita ei enää oo missään maassa. Tämmönen pikkuinen idea vaan. Eihän tässä joku toinen voisi leveillä, että eihän tuommoista voi keksiä kukaan muu kuin Suomen Kennedy. Kiitti John. Se oli Johnilta pieni vinkki tuossa aikaisemmin. En mä nyt ihan kokonaan yksin keksinyt ja se sai sieltä ylipäälliköltä luvan vinkata mulle. Ja sit se ylipäällikkö oli saanut omalta päälliköltään luvan
se oma päällikköhän oli se vaimo. Joo, no tässä tehdään videota YouTubeen ja Twitteriin ja sieltä menette katselemaan sitten ja olette itsekin tähtinä. Joo, siinä meni jotain talon muuta väkeä. Siis old herr people. Siis jotain muita. En ottanut heitä kuviin. Kaikki eivät ole semmosia videokelpoisia ihmisiä, kun he menivät tuonne, eivät he kuule tänne. Ihan semmosia normaalia ihmisiä. Siis niinku ulkonäöltään normaaleja. Mutta tämä nykyinen some- ja videomaailma, se on tehty vaan meille kauniille ja komeille ihmisille. Eihän täällä kehtaa kukaan ruma niinku tulla tämmöstä puhumaan teidän eteen 10 kertaa päivässä. YouTube on tehnyt jo 420 videoa. 420 videoa YouTubessa. Eikö se ole hyvin? Kaikki ilman paperia. Ainoastaan vähän punaista norttia tarvinnut avukseni. Avaan oven. Menee neitonen tuosta ovesta meni sisään. Ja totta kai gentleman. Gentleman. On gentleman. You know what gentleman doing. She woman, girl. What gentleman doing. Gentleman oikeastaan periaatteessa polvistuu. Henkisesti polvistuin tämänkin tumman kaunottaren edessä. Sitä te ette ehkä huomanneet, paitsi välkyimät. Joo, eli mistä aloitettiin, tähän lopetetaan.